I just can't bring myself to say it loud. Afraid that what I'll say comes out somehow of right. That is when it's... Ensin me mentiin Turku-halliin vetää keikka. Ja tota niin, suhteellisen täydelle Turku-hallille. Mehän saatiin sinne se kamera lainaksi täältä, yllättäen Voiselta. Ja kuvailtiin sit sillä, mitä kaikkea häröilyä siellä sitten niinku pääs syntymään silloin matkalla. Jos mä tekisin, mulla on vähän sellainen kutin, että missähän on pussi avannettu. Siellä oli tota meidän Ruotsin niin kuin promottoria ja levy-yhtiöt. Det här är ett reklam. Titta, vatten. Me lähdettiin Ruotsiin, niin se oli 1.9. silloin. Tyypit, jotka tuli hakemaan meitä sieltä niin kuin lentokentältä auton, ne ajeli meitä ympäri Tukholmaa. Ja sekin Janno, joka oli meidän kuski, niin se selitti ummet ja lammet kaikista Tukholman kaupunginosista ja tällaisista. Nää siellä, kun se körötteli niitä läpi siellä kaahaili ja tällainen. Det här är ett reklam. Titta, vatten! Yleisöä sinne oli saapunut niin kuin ihan järkyttävä määrä. Katsottiin, että siellä on tosi paljon sitä porukkaa. Sitten jälkeenpäin me kuultiin, että siellä oli ollut melkein 2000 ihmistä katsomassa. Se oli kuitenkin meidän niin kuin toka keikko vasta Ruotsin mantereella. Niin se oli aika makeasta. Se huvittava oli siitä ennen keikkaa, niin sitten tuli se aika, jolla meidän piti jo olla lavalla. Ja sit siinä vaiheessa mä otin biisilistani ja sit mä rupesin sillä lailla vetää sieltä biisejä yli, että no toi lähti ensimmäisenä pois. Sit venattiin seuraavat 5 minuuttia, jätkät tekniikka vielä pyörii lavalla sillä lailla, että ei ollut saatu hommia kasaan, ei voida mennä soittamaan. Jengi huutaa Suomi, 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 Suomi. Hirveä meikastus päällä ja koko mä pyyhin niin kuin sillä lailla niin 5 minuutin välein niin biisilistasta biisejä pois, mitä me vielä ehditään soittaa ennen kuin toimilupa loppuu tai se hupilupa. Don't walk away. The world is burning. Don't walk away.
hämmästytti ihan älyttömästi siinä oli se, että ne laulaa meidän eka ja toka levin biisit, mitä me soittiin, ne laulaa ne ulkoa. Sillä niin kuin, että mut eihän meidän levy ole vielä ilmestynyt. Se oli ihan villiä, siis se oli ihan käsittämätöntä. Nyt tuli todella hyvät fiilikset soittaa, kun meni sinne lavalle, niin tuntui, että niin kuin jengi tulee lavalle ja se meteli oli ihan järkyttävä, mikä sieltä lähti siitä porukasta. Kiitos Voice, kun lainasitte meille kameran.